Talvella ei paista aurinko ja ihmisen iho ei saa melaniinia. Kesällä kun aurinko paistaa, ihon solut reagoivat. Proteiinit valmistetaan soluissa monivaiheisessa tapahtumaketjussa, proteiinisynteesissä. Tumassa sijaitsee mallijuoste ja lähetti-RNA, joka kopioi DNAn koodin. Punainen palikka kuvaa mallijuostetta ja keltainen palikka lähetti RNAta. Lähetti-RNA rakentuu mallijuosteen viereen ja kopioi DNAn koodin. Lähetti-RNA lähtee kohti ribosomia. Ribosomissa siirtäjä RNA lukee lähetin viestin kodoneina. Onko sinulla jokin viesti minulle? Siirtäjä RNA kopioi lähettien koodit ja muodostaa oman happoryhmänsä. Hapoista muodostuu ketjuja, joista muodostuu proteiineja. Proteiineista saat voimaa ja notkeutta. Tässä on DNA havainnollistettuna ennen sen aukeamista. Tässä ovat vierekkäin DNA-juoste ja lähetin RNA.